This is spectators, crowds from Latvia, Nikita Gorbatko! On your marks! Good, very close together in this first hit. And the youngest division will take the fastest time in lane number 3. Vanhin osallistuja nähtiin jo tuossa ihan alussa, Erkki, 84-vuotias, ja nuorin tulee nyt sitä hetken päästä 12-vuotias uimari. Hit!